oon Anna-Maria Väänänen Vihtakaudun koulusta Järvenpäästä ja mä oon käyttänyt Lions Quest-ohjelmaa työssäni 10 vuotta. Ensin aikaisemmassa työpaikassa ja nyt 5 vuotta täällä Vihtakaudun koulussa. Mä pidän sitä ohjelmaa erittäin käyttökelpoisena ja hyvänä. Siinä opettajan materiaali on todella selkeä ja siihen asian valmisteluun ei mene hirveästi aikaa, kun on saanut sen koulutuksen. Et sieltä heti löytyy ne tärkeimmät kohdat, kuinka kannattaa edetä ja sitä on todella tarkkaan mietitty sitä materiaalia. Oppilaat pitää näistä Lions Quest-tunneista tosi paljon. Ne on mieluisia, niitä odotetaan. Ja ehkä siinä on kaikista tärkeintä oppilaille se toiminnallisuus, jota paljon on näissä aihepiireissä käytetty hyväksi. Ryhmän jäsenten tehtävät on myös todella tarkkaan mietitty, ne on hyvät ja kun niiden harjoittelu aloitetaan jo ensimmäisellä luokalla tai silloin kun tämä ohjelma otetaan käyttöön, niin siihen on helppo aina palata, ne osataan sitten jo valmiiksi. Sitten toisaalta on semmoisiakin ryhmiä olemassa, joille tämä toiminnallisuus ei niin hyvin sovi. Ja opettaja, joka tuntee luokkansa, niin löytää sitten myös tosi paljon materiaalia opetuskeskusteluihin ja monisteita, joita voidaan käydä yhdessä läpi ja jättää sitten siinä tapauksessa sitä toiminnallisuutta vähemmälle. Et sieltä löytyy kaikenlaista materiaalia. Ja materiaali on mietitty myös ikätasolle sopivaksi. Joskus isommat oppilaat on sanoneet, että tämä itseluottamuksen kolmijalkainen jakkara on nyt jo kuultu ja nähty. Mutta sitten kun sitä asiaa käsitellään, niin aina sieltä löytyy jotain uutta, kun ne samat aihepiirit sitten sellaisella spiraaliperiaatteella aina toistuu vuodesta toiseen. Meillä on ollut hieno tilanne, kun on saatu tälle Lions Quest-ohjelmalle ihan omat tuntinsa. Aina se ei ole mahdollista, mutta kuitenkin olisi ehkä hyvä miettiä, että milloin sitä ottaa ja mistä oppiaineesta kenties, minkä oppiaineiden tunneilla sitä käyttää, koska muuten se sitten saattaa kyllä jäädä pitämättä, että se kannattaa miettiä, että milloin sitä sitten käytännössä, miten se lukujärjestykseen mahtuu ja miten sitä käyttää. Vaikutuksista sitten, niin meidän koulussa mun mielestä sillä on ollut tosi paljon vaikutusta monessakin mielessä. Luokkahenki on parantunut, koulun henki on parantunut ja ihan oikeastaan 3 asiaa sieltä ottaisin ylitse muiden esille. Eli ensinnäkin tämä tärkeä itseluottamuksen kehittyminen, kun sitä omaa itsetuntoa kehitetään, niin silloin oppii myös arvostamaan toisia ja huomioon ottamaan toisia. Ja sillä on ollut ilman muuta sellaiset seuraukset, että meidän koulussa on tosi vähän kiusaamista. Toisena vuorovaikutustaitojen kehittyminen. Harjoitellaan minä-viestejä, minä-puhetta. Ja se on sellainen taito, jota ei monet meistä aikuisistakaan aina muista eikä osaa käyttää. Että jos sen harjoittelun aloittaa jo lapsena, niin varmasti siitä tulee ihan hyviä seurauksia myöhemmin. Ja 3. sitten vielä tämä tunteiden hallitseminen, jota harjoitellaan säännöllisesti ihan ensimmäiseltä luokalta saakka. Ja kun sitä toistetaan ja toistetaan, niin varmasti tulee jokaiselle sellaisia taitoja, joilla sitten pystyy erilaisissa tilanteissa paremmin selviämään. Ja nämä Lions Quest-ohjelmassa opiskeltavat taidot on mun mielestä ihan sitä kaikkein tärkeintä oppiaineesta. Mikään oppiaine ei voi mennä tämän yli, kun harjoitellaan tällaisia oikeita elämisen taitoja. Ja nykypäivän maailmassa se on ihan todella tärkeä juttu ja sillä saadaan varmasti aikaan hyviä seurauksia sitten tulevaisuudessa. Niin on oikein hyvä, että siellä kurssilla oikeasti leikitään ne leikit ja tehdään ne ryhmätyöt. Niin silloin siihen saa ihan toisenlaisen tuntuman kuin, että jos vaan kuuntelisi, kun joku kertoo sen leikin tai ryhmätyön.
vanhempainilloissa olen aina esitellyt uuden ryhmän vanhemmille tämän ohjelman tavoitteita ja sisältöjä, ja vanhemmat ovat myös olleet siitä oikein innostuneita. Ja tähän materiaaliin sisältyy sellaisia keskustelukotitehtäviä ihan jokaiseen aihepiiriin liittyen, ja niitä sitten aina olen antanut kotitehtäväksi. Suurin osa niistä on sellaisia, että niitä ei ollenkaan tarkisteta koulussa, vaan ne jää sitten ihan vanhempien ja lapsen väliseksi keskusteluksi. Voin suositella Lions Quest-ohjelman käyttöä kaikille todella lämpimästi.